Hyvät ihmiset, mä oon Petri Koivusalo ja nyt on käynyt semmoinen outo juttu, ei pelkästään se, että mä olen Espoon tuomiokirkon urkujen sisällä. Täällä on tuolla alhaalla jotkut ihmiset tuolla pölpöttää, mutta mä oon täällä urkujen sisällä. Se on käynyt ennenkin, mutta se mikä on oudompi juttu on se, että ensi sunnuntaina suvisunnuntain iltamusiikkisarjassa kello 19, 28. päivä siis heinäkuuta, niin Espoon tuomiokirkossa minä ja Lasse Leppänen pidetään konsertti, jossa me soitetaan näillä meidän hienoilla, komeilla uruilla musiikkia, pelkästään musiikkia, joka on sävelletty elokuviin ja telkkarisarjoihin. Movie Magic -konsertti Espoon tuomiokirkossa. Sinne on vielä vapaa pääsy. Tää voi olla semmonen, johon ehkä kannattaisi lähteä. Sitä ei kovin usein kuule urulla. Semmosta meininkiä. Mä itse ainakin aion ehdottomasti lähteä kyllä siihen konserttiin.